Tämä on Vaikuttava podcast jakso numero 86. Minä olen Susanna Rantanen ja tämän podcastin tarjoaa sinulle tuttuun tapaan yrityksemme Employee Experience Agency Emine. Hei, sä oot varmaan... Kiinnitän huomiota siihen, että me täällä Eminessä puhutaan nimenomaan moderneista kasvuyrityksistä. Mikä se sellainen moderni kasvuyritys sitten on? Meiltä tietysti aina silloin tällöin kysytään. No, moderni kasvuyritys on tyypillisesti yritys, joka haastaa oman toimialansa perinteitä, joka kehittää ja myy sen oman toimialansa asiakkaiden tarpeisiin ihan uudenlaisia ratkaisuja, ja jolla on nopean kasvun ja skaalautumisen strategia yritys tarvitsee osaajia, jotka innostuu muutoksesta ja ongelmanratkaisusta ja joilla on sisäsyntyinen tarve kehittää omaa osaamistaan, jotka haluaa vaikuttaa omalla työllään kuuluisaan isoon kuvaan. Ja faktahan on se, että tällaisia osaajia ei ole paljon ja heidän ei oikeastaan tarvitse etsiä itse töitä. Heidät löydetään ja heidät kutsutaan uusiin tehtäviin. Siksi valtaosa heistä ei voi koskaan tavoittaa työpaikkailmoittelulla ja rekrymarkkinoinnilla. No näillä moderneilla kasvuyrityksillä ei oikeastaan useimmitenkaan ole myöskään tällaista vuosikymmenten saatossa rakennettua kuluttaja- tai yritysbrändiä ja, ja tämmöisen niin kuin, niin kuin vakiintuneen vuosikymmenten aikana vahvistetun brändin tuottamaa sitä tunnettuuden luksusta. On nimittäin ihan eri asia rakentaa brändi nollasta kuin vivuttaa olemassa olevaa yrityksen brändiä rekrytarpeisiin. Tämä, tämä äh, mun kehittämä vaikuttava työnantajabrändi konsepti ja markkinoinnin metodi, tämä on tarkoitettu nimenomaan moderneille kasvuyrityksille. Eli niille yrityksille ja yrittäjille ja HR-osaajille ja markkinoinnin ja viestinnän tekijöille, joiden pitää löytää ketterä tapa sekä sisäiseen yleisöön että ulkoiseen yleisöön vaikuttamiseksi, mutta joilla ei ole sitä luksusta, että kansa tietää jo, että mikä tämä yritys edes ylipäätään on. Ja tällaisten yritysten, näiden modernien kasvuyritysten, täytyy myös onnistua tyypillisesti voittamaan puolelleen suurempi määrä sellaisia osaajia, joista käydään nyt kovaa kilpailua ja joiden ei siis tarvitse Kelalla niitä monstereita ja oikoteita ja duunitoria sen uuden työpaikan löytämiseksi. Tuo vaikuttava työnantajabrändin markkinoinnin metodi hyödyntää vaikuttavan viestinnän, tarinankerronnan ja suosittelun markkinoinnin tekniikoita ja vivuttaa sosiaalista markkinointia ja digitaalista markkinointia sen yrityksen strategian, tämän kasvustrategian kannalta ideaalin yleisön saamiseksi yrityksen kanssa samalle hakijan polulle. Täällä Eminessä me ollaan huomattu, että tämä polku voi myös olla ostajan polku. Eli pienemmille yrityksille sitä samaa konseptia markkinoinnin metodia voidaan hyödyntää sekä asiakasmarkkinointiin ja myynnin, tuke, myynnin, myynnin tueksi tehtävään markkinointiin, että sitten ikään kuin se työnantaja brändin rakentamiseen ja rekrytointien tukemiseksi. Tässä vaikuttava työnantaperäinen podcastissa mä ajattelin käsitellä sitä, että miten moderni kasvuyritys voi vaikuttaa siihen omaan tavoittelemansa yleisöön ja minkälaisten asioiden ja trendien ja muutosten kanssa moderni kasvuyritys on tekemisissä ja mitä moderni kasvuyrityksen pitää tunnistaa ja tietää ja sisäistää onnistuakseen sen oman strategiansa jalkauttamisessa. Ja koska sä kuuntelet tätä podcastia, niin mä veikkaan ja tiedän ja ajattelen, että sä oot tällainen poikkeuksellisen moderni ajattelija. Ja just sua mä haluankin opastaa ja palvella tämän muutoksen aikaansaamisen tiellä. Just siellä, missä sinä vaikutat ja keneen sä yrität vaikuttaa. Tässä kyseisessä jaksossa numero 86 mä haluan puhua siitä, että miten erilaista on oikeastaan rakentaa brändiä tällaiseen mun kuvaamaan moderniin kasvuyritykseen, kuin sitten jos verrataan näitä tämmöisiä suurempia kuluttajabrändikorporaatioita, kuten esimerkiksi Suomessa nyt vaikka VR ja Finnair ja, ja DNAt ja Elisat ja pankit ja vakuutuslaitokset. Siis tällaiset isot kuluttajabrändiorganisaatiot, jotka on meidän ihmisten arjessa jopa niin kuin päivittäin. Me, tiedet, me, jo tiedetään, että mitä se yritys tekee ja, ja, ja meillä on jo, me tavallaan altistutaan sen yrityksen markkinointiviestinnälle kuluttajina. Ja tällaisen kuluttajabrändiorganisaation työnantajakuvan rakentaminen on ihan eri, erilaista kuin loppupelissä sitten moderniin nopeaa kasvua ja skaalautumista hakevan kasvuyrityksen, jolla ei ole tuota tunnetun brändin luksusta tukena. Informaatioaikakaudella jo huomion voittaminen on itse asiassa todella suuren työn takana. Ja yritykset, joilla on tällainen laajan yleisön tietoisuus, on todella erilaisessa asemassa sitten työnantajabrändin rakentamisessa. Modernet kasvuyritykset on vasta tavallaan sen polun alussa, jossa ne rakentaa sitä omaa paikkaansa maailmassa kaiken tämän temmellyksen ja muutoksen keskellä. Ja kun mä puhun siis tunnetusta kuluttajabränditaloista tai tunnetusta yritysbränditaloista, niin mä tarkoitan tosiaan näitä meidän elämässä näkyviä ja kuuluvia tuotteita ja palveluita, joita me ostetaan satunnaisesti tai säännöllisesti tai joita me tilataan henkilökohtaisiin tarpeisiin ja joista me maksetaan sillä omalla rahalla. Ja nämä voi siis olla luonnollisesti kotimaisia brändejä tai sitten ne voi olla ulkomaalaisia brändejä, mutta puhutaan siis vaikkapa hygieniatarvikkeista ja ruoasta ja lomamatkoista ja kulkuvälineistä ja kulkemisen palveluista ja puhelin- ja nettiliittymistä ja suoratoistopalveluista ja kodin tekniikasta ja kulutushyödykkeistä ja vakuutuspalveluista ja niin poispäin. Näitä tuottavat ja tarjoavat yritykset käyttävät valtavia summia rahaa markkinointiin ja mainontaan päästäkseen sinne suurten yleisöjen ostoskoreihin ja päivittäiseen käyttöön. Ja tästä johtuen me kuluttajana tiedetään nämä yritykset nimeltä ja usein myös tunnistetaan näiden yritysten logot. Yritykset työllistää tuhansia, jopa kymmeniä tuhansia työntekijöitä, ja, ja henkilöstö, tota, he, henkilöstö on jo itsessään tavallaan semmoinen oma voimavara, joka pystyy saattamaan sen yrityksen sanaa. No, moderni kasvuyritys taas palkkaa pääsääntöisesti ajatustyöläisiä. Heltti, joka on myös meidän työterveyspalvelu, on lanseerannut hienosti tämän ajatustyöläisen termin. Ja modernissa kasvuyrityksessä, jos vertaa tämmöiseen, tämmöiseen niin kuin esimerkiksi, niin moderni kasvuyritys palkkaa pääsääntöisesti nimenomaan tämmöisiä ajatustyöläisiä ja useimmiten tavallaan aika niin kuin, suppeaan määrään tehtäviä ja rooleja. Mutta sitten ne saattaa, tai tyypillisesti palkkaakin niihin, niihin rooleihin, niin kymmeniä, jopa satoja osaajia. Kun sitten taas jos verrataan näihin isoihin kuluttajabränditaloihin, niin useimmiten sitten niillä saattaa olla siis kymmeniä, satoja erilaisia tehtäviä ja profiileja, joihin ne kuitenkin sitten niinku määrällisesti rekrytoi per profiili paljon vähemmän, mutta mut sitten se kokonaisrekrytointivolyymi saattaa totta kai olla, olla valtavia vuositasolla. Modernille kasvuyrityksille on myös tyypillistä se, että niiden arki on hyvin intensiivistä. Ne on siinä, tavallaan tekee sitä matkaa on rakennusvaiheessa, ja jossa kehitetään paljon uutta, testataan paljon uutta, uudistetaan koko ajan sitä omaa organisaatiota, sen organisaation rakenteita, toimintatapoja, sitä työntekemisen kulttuuria, sitä mukaan kun se kasvuyritys skaalautuu suuremmaksi ja etenee siinä strategiassaan ja, ja tavallaan ottaa siinä omassa elinkaarassakin askeleita aina seuraaviin vaiheisiin. Ja modernissa kasvuyrityksissä myös käytetään tosi paljon aikaa ja energiaa sen toiminnan laajentamiseen, uusien toimipisteiden avaamiseen, uusien toimintojen käynnistämiseen, jatkuvan perehdyttämiseen ja uusien osaajien sisään ajamiseen. Ja modernille kasvuyrityksille onkin tyypillistä, että siellä kuluu paljon aikaa ja energiaa sen ikään kuin sen toiminnan mahdollistamiseen, rakentamiseen ja organisaation eteenpäin kuljettamiseen. Ja se on kaikki aika raskasta ja intensiivistä ja vaativaa, jos työntekijänä ei nauti luontaisesti tämmöisestä niin muutoksesta ja äh, muuntumisesta ja, ja, olemassa olevien vaikka taitojen ja kykyjen muovaamisesta uudenlaisiin tarpeisiin. Ja sanotaankin, että maailman on syntynyt kuluneen vuosikymmenen aikana kokonaan tämmöinen uusi segmentti yrityksiä, joiden arkia ja elämä on tosi erilaista, mitä vakiintuneissa jopa sata vuotta vanhoissa korporaatioissa. Ja silloin ne samat johtamisen ja työntekemisen tai tässä työnantajabrändin rakentamisessa ne markkinoinnin menetelmät ja tavat ei välttämättä istu lainkaan tai ainakaan kauhean helposti näin erilaisissa tilanteissa eläviin organisaatioihin. Noi tunnetut kuluttajabränditalot satsaa vuosittain niin valtavan määrän rahaa ja resursseja sen kuluttajabrändin rakentamiseen ja sen, tavallaan sen, sen niin tietoisuuden ylläpitämiseen markkinassa, että näille organisaatioille voi tosi hyvin riittää semmoinen työnantajakuvan kirkastaminen pelkästään rekryjen tukemisessa. Mutta sitten taas modernissa kasvuyrityksessä se työnantajabrändin rakentaminen on samalla myös sen yritysbrändin rakentamista ja tavallaan markkinan, markkinassa sen tietoisuuden ja ymmärryksen rakentamista siitä, että mitä tämä koko yritys ylipäätään on ja edustaa ja miten se eroaa siinä kilpailukentässä muista toimijoista, jotka sitä samaa osaa ja kohderyhmää haluaa esimerkiksi rekrytoida. Ja silloin kun rekrytointimäärät per positio, on tosi suuria, niin markkinassa ei välttämättä myöskään riitä koko ajan ikään kuin niitä osaajia kaikkien samaa, samaa profiilia äh, hamuavien tarpeisiin. Ja siksi modernissa kasvuyrityksissä ei riitä semmoinen niin kuin rekrytointikampanjointi tai rekrytointimarkkinointi, jossa ikään kuin kerrotaan siitä tarpeesta vain silloin, kun se rekrytointitarve on, kun sitten taas esimerkiksi tämmöisissä suuremmissa NS-korporaatioissa niin voi olla, että se rekrytointikampanjointi on niin riittävää sitten kuljettamaan sieltä muun markkinoinnin synnyttämän tietoisuuden puulista ihmisiä suoraan sinne hakuprosesseihin. Eli työnantajabrändin rakentaminen on hyvin erilaista modernissa kasvuyrityksessä ja vakiintuneessa suuryrityksessä se lähtötilanne on ihan erilainen ja yleensä ne tarpeet poikkeaa aika paljon toisistaan. Miten ne tarpeet eroaa? No, suuryritys rekrytoi määrällisesti usein tosi paljon varmasti paljon enemmänkin kuin moni moderni kasvuyritys, mutta se rekrytointitarpeiden hajonta on usein niin suuri, että yhteen profiiliin ei rekrytoida välttämättä lainkaan niin paljon kuin sitten taas semmoinen moderni kasvuyritys rekrytoi yhteen profiiliin. Ja suuryritysten vakiintuneempi liiketoiminta tarkoittaa sitä, että nämä yritykset palkkaa usein myös paljon semmoista ylläpitävää tai suorittavaa tasoa, kun taas moderneissa kasvuyrityksissä palkataan melkein pääasiassa Rooleihin, joissa edellytetään sitä muutosmyönteisyyttä, kehittämistä ja uuden luomista. Suuryrityksissä ja erityisesti vakiintuneissa bränditaloissa, niin se tunnettuus siellä markkinassa on niin vahva jo, että se Tarjoaa tosi paljon vipua siihen esimerkiksi niin rekrymarkkinointiin tai työnantajakuvan kehittämiseen, kun taas moderni kasvuyritys on useimmiten myös yrityksenä tuntematon. Ja silloin se työnantajabrändi niin rakentaa myös sitä niin yritysbrändiä samalla. Ja vakituuden suuryritysten niin ei tarvi opettaa markkinaa ensin opet tai ymmärtämään, että mistä siinä heidän tuotteessa tai palvelussa on kyse. Me tiedetään jo, mikä on auto tai mikä on kännykkäliittymä tai mikä on lentolippu tai samppu tai tietokone. Kun sitten taas moderni kasvuyritys kehittää todennäköisesti jotain ihan uudenlaista ratkaisua siinä omassa markkinassa ja sen täytyy äh, sille markkinointityöllä myös tavallaan opettaa sitä asiakaskuntaa ja työnhakijakuntaa ymmärtämään uudenlaisia tarpeita, haastamaan sitä ajattelua ja myös synnyttämään niitä uusia tarpeita. No, suuryrityksissä on usein myös tosi paljon käsipareja ja muita resursseja, jotka tehokkaasti hyödynnettynä pystyy tai pystyisivät tekemään vaikkapa tämmöistä valistamistyötä markkinoinnin keinon. Sen sijaan moni vakiintunut suuryritys ei välttämättä ole äh, niin moderni ajattelultaan tai johtamiseltaan. Pahoittelen, jos loukkaan jonkun tunteita, mutta monessa suuryrityksessä saatetaan ajatella, että meillä ollaan tosi moderneja, mutta sitten kun vertaa ihan oikeasti vaikka tekisektorin todella innovatiivisiin yrityksiin, niin, niin no, moderni ajattelu, se on niin suhteellista. Kyllä mun mielestä näkyy paljon vakiintuneemmissa yrityksissä, että toimitaan aika paljon siten, miten on aina toimittu ne viimeiset parikymmentä vuotta, tai on paljon sellaista kontrollia, että kun meillä on nyt tämä prosessi, tai, tai esimerkiksi työnantajan brändin rakentamisessa paljon näkee sitä, että meillä on nyt tämä brändikaid, ja sitä pitää oriallisesti noudattaa, kun taas moderneissa kasvuyrityksissä, ei välttämättä ole ollut aikaa edes rakentaa noita prosesseja ja on opittu sen kehittämisen ja kuin ketterän kehittämisen kautta siihen, että pitää niin kuin nopeasti ideoida, pitää testata ja sitten on semmoinen sanonta kuin kill your darlings, eli mikä ei toimi niin ei jatketaan ja mikä toimii niin jatketaan ja kultivoidaan sitä enemmän tai pidemmälle. Eli moderna kasvuyrityksillä on myös enemmän mun mielestä sitä rohkeutta ja kyvykkyyttä siellä organisaation kulttuurissa, DNAssa, tehdä asioita eri tavalla, kokeilla uusia juttuja ja, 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 ja tavallaan niin kuin sen oppia sen tekemisen kautta. Mutta se, miten modernit kasvuyritykset taas sit poikkeaa suuryrityksistä, on se, että useimmiten nimenomaan niitä käsipareja ja resursseja ei ole riittävästi siihen vaikka työnantajabrändin rakentamiseen. Eli pitää kyetä fokusoimaan ja valitsemaan sitten ketterämiseen, että mihin me nyt pystytään milloinkin sitten meidän aika ja rahkeet laittamaan. Eli se semmoinen suunnitelmallisuus ja systemaattisuus on modernissa, modernille kasvuyrityksille tosi tärkeää ja oikeastaan niin kuin hengissä pysymisen ehto, kun resurssit on niin paljon niukemmat. Sitten mä sanoisin näin, että, että tota, moderneissa kasvuyrityksissä niin se jo se se DNA, se nopean kasvun skaalautumisen, innovoinnin, kehittämisen kulttuuri, ja, ja tällainen strategia ja tällaisen strategian ohjaaminen jatkuvasti, niin se vaikuttaa tosi suuresti työntekijäkokemuksiin ja siihen yrityksen strategiseen kulttuuriin. Modernissa kasvuyrityksissä joudutaan mun mielestä paljon tiukemmin kiinnittämään huomiota siihen osaajan ja yrityksen väliseen yhteen sopivuuteen, jotta niitä rekryriskejä voitaisiin madaltaa. Et moni moderni kasvuyritys on, Enemmän ehkä semmoinen niin pk-kokoluokan yritys, joka on niin kuin kasvamassa, ja silloin siinä porukassa näkyy paljon selkeämmin se, että jos siellä joukossa on sellaisia osaajia, jotka ei ehkä sitten ihan niin koekaan voivansa olla oma itsensä ja toimia niin omalla tavalla, joille ei ole luontaista ehkä sitten semmoinen niin jatkuvassa muutoksessa ja myllerryksessä onnistuminen. Mun kokemus on, että, että niin sanotuille korporaatioille, niin saattaa siitä vakituneesta yrityksestä tai palvelutuotebrändistä johtuen niin hyvinkin riittää semmoinen kevyempi rekrytointi ja tukeva työnantajakuvan kehittäminen, kun sitten taas moderni kasvuyritys tarvitsee selkeästi semmoista jämäkämpää tukea, kirkkaampaa brändin rakentamista ja semmoista selkeämpää erottautumista rajatun osajoukon keskuudessa, josta kilpailee muutkin vastaavat yritykset. Sen takia mä oikeastaan haluaisinkin sanoa, että, että jos sä oot saanut sun vastuulle työnantajakuvan tai työnantajabrändin kehittämisen, nämä on kaksi eri asiaa, ja että on tosi tärkeää myös tiedostaa, että mitä eroa on rekrykampanjalla, mitä eroa on työnantajakuvan kehittämisellä ja mitä eroa on työnantajabrändin kehittämisellä, kun ne ei tarkoita samaa eikä niitä tehdä samalla tavalla ja samalla keinolla eikä taktiikoilla. Että mikä oikeastaan on siinä teidän organisaatiossa se tilanne, tarve ja pyrkimys, että minkälainen, mitä, että et, jos puhutaan vaikka, että pitää kehittää työnantajakuvaa, mutta itse asiassa sitten mä näenkin, että keskustelussa tarkoitetaan rekrytointikampanja, on vaan käytetty väärää termiä. Et on tosi tärkeää tavallaan tietää se, että, että mitä mä oon saanut vastuulle ja mitä mun pitää tässä nyt aikaan saada. Viimeaikaisissa somekeskusteluissa musta hirveän usein menee sekaisin se rekrymarkkinointi, yrityskulttuurikin, työnantajakuva ja työnantajabrändi. Ja on no vähän niin kuin, että vaikka kyse olisi leivonnasta, niin samalla aineella ja tekotavalla ei tehdä kakkua tai pullaa tai leipää. Mä oon kirjoittanut blogipostauksen tästä, että mitä eroa rekrymarkkinoinnilla työnantajabrändin rakentamisella. Mä linkkaan tämän jakson kuvaussivulle ton blogipostauksen. Jos työnantaja kuva tai työnantajabrändi on sun vastuulla, niin mä suosittelen lukemaan ton Jutun, jos et ole vielä lukenut, koska no niin kuin kaksi eri asiaa on tosi tärkeää ymmärtää, että mitä mun vastuulla itse asiassa onkaan. Jos sä kuuntelet säännöllisesti tätä podcastia ja seuraat meidän muita sisältöjä blogissa, niin, niin tota, sä saat eniten hyötyä, jos sä tiedät, että miten ne sun pyrkimykset ja päämäärät oikein on, että mihin sä tarvitset niitä ideoita, esimerkkejä ja vinkkejä. No, mutta, mitä se työnantajabrändin rakentaminen ilman tunnetun kuluttajabrändin vipua sitten on? Yksinkertaisesti se on paljon tiiviimpää ja systemaattisempaa tekemistä, koska siinä pitää koko ajan ikään kuin ylläpitää tai niin kuin valistaa sitä yleisöä, ensinnäkin löytää se yleisö, valistaa sitä yleisöä, kasvattaa sitä ymmärrystä, taistella sitä kaikesta muusta sisältömerestä, mitä siellä sosiaalisessa mediassa tai verkossa nyt on jotta sen henkilön ymmärrys kasvaa, tietoisuus kasvaa. Se on tosi systemaattista ja tiivistä tekemistä, ja siinä on olennaista se johdonmukaisuus ja se punainen lanka, se tavoitteellisuus ja se säännöllisyys. Jos puhutaan vaikka rekrykampanjoista, nehän on yksittäisiä kampanjamaisia irtiottoja. Niissä on määräaika. Niin määrä aika. Ja yleensä ne maksaa siksi myös enemmän, että, että sun täytyy tavallaan sillä samalla iskulla sitten voittaa se huomio, saada se ymmärrys, saada se kiinnostus, saada se mieltymys ja sitten saada se konversio. Sillä systemaattisella tekemisellä pystytään ikään kuin vähemmän, mä sanoisin, että vähemmällä panoksella tuottamaan jopa enemmän niitä yrityksen tarpeita vastaavia, vastaavia ihmisiä sinne yleisöön. Kun yritys on lä näkyvästi läsnä siellä markkinassa sen kuluttajamarkkinoinnin kautta, niin silloin siitä työnantajan ehkä riittää sitten ne yksittäiset kampanjamaiset muist muistutukset, muikkarit ja irtiotot siitä, että hei, meillä on näitä työpaikkojakin täällä. Ei tarvi rakentaa sitä tietoisuutta, kun se yleisöllä on se tietoisuus. Mutta se ei tosiaan riitä yrityksille, joista se yleisö voi olla, että ei ole koskaan edes kuullut mitään. Tai saattaa olla, että on kuullut, että on niinku tietoinen siitä, että mä tiedän, että tuo yritys on olemassa ja mä osaan pistää se tähän vaikka insinööritoimistojen karttaan, mutta mulla ei ole mitään hajua, että miten tämä yritys eroaa noista muista insinööritoimistoista ja minkälainen tämä voisi olla mulle työpaikkana ja työyhteisönä ja, ja tota, miten, miten tämä voi tehdä mun elämästä ja työelämästä parempaa tämä yritys. Yritys, joka rekrytoi paljon semmoista samankaltaista profiilia tai sitten uusosaamista, eli semmoista niitä uusia taitoja ja kykyjä, kompetensseja, joita on vähän ja joista on kova kysyntä, niin tällaisen yrityksen täytyy rakentaa sitä suhdetta sinne omaan yleisöön jatkuvasti. Ja tätä se brändin rakentaminen on silloin, kun meillä ei ole sitä tunnetun kuluttajabrändin tai yritysbrändin tarjoamaa vipua. Se ei ole kampanjointia, se ei ole tämmöisiä epäsäännöllisiä irtiottoja, se ei ole sattumanvaraisia keikautuksia, vaan se on sitä aktiivista vaikuttamista ja vuoropuhelua ja itsensä merkityksellisesti, merkitykselliseksi tekemistä siellä, missä siitä on sille bisnekselle etua ennen pitkää. Se ei ole rekrymarkkinointia, jolla haetaan nopeita voittoja siellä aktiivisten työnhakijoiden keskuudessa, koska nämä uusosaajat ei ole aktiivisia työnhakijoita välttämättä koskaan. Musta on tosi tärkeää, että nyt kun tästä työnantajabrändistä ja työnantajakuvasta on selkeästi syntynyt tämmöinen trendi. Eli paljon esimerkiksi LinkedInissä keskustellaan äh, aiheesta. Ja äh, huomaa, että tosi monen ihmisen on nykyään lukee vaikka LinkedInissä, että mun vastuulla on työnantajakuvan tai työnantajabrändin rakentaminen on hirveän tärkeää kasvattaa sitä oma ymmärrystään siitä, että mitä nämä tarkoittaa mitä tarkoittaa rekrykampanja, työnantajakuva, työnantajabrändi. Ja myös siitä, että HR-markkinointi ei ole enää sitä, mitä se on ennen ollut silloin, kun maailma ei muuttunut tätä vauhtia. Kun osaaminen oli pysyvämpää ja tarpeet oli ennustettavimpia. Kun tarjonta oli enemmän kuin kysyntää ja osaajat sitoutuivat yhteen työnantajan pitkiksi ajoiksi. Eniten ihan oikeita rekryhaasteita ja tarpeita omavat työnantajat niin on uuden ääressä, koska on ihan eri asia rakentaa sitä työnantajakuvaa sen tunnetun brändin siivellä kuin aloittaa tyhjästä niukkiresursseja. Ja jos sulla ei ole sitä vakiintuneen tunnetun brändin suomaan luksusta etua, niin sun kannattaa jatkaa tämän podcastin kuuntelua ja, ja ei minä munkin maksutta tarjoamaan sisällön kuluttamista. Mutta sitten voit myös tulla meidän valmennuksiin tai kysyä meiltä, että hei, miten me voidaan räätälöidysti auttaa sinua ja organisaatio tuossa tehtävässä, koska perinteiset keinot ei sua auta, jos sä edustat modernia kasvuyritystä, koska sä oot ihan eri kategoriassa, mitä korporaatioiden työnantajakuvan kehittäjät. Sun tarpeet on aivan erilaiset ja niin on myös ratkaisut. Työnantaja, brändin rakentaminen ilman tunnetun kuluttajabrändin tuottamaa vipua ja luksusta. Se on ihan erilaista. Mutta mä sanon näin, että se on tosi mahtavaa ja sosiaalinen media esimerkiksi ja koko tämä sisältömarkkinoinnin repertuaari tarjoaa meille ihan mielettömän hyviä kustannustehokkaita mahdollisuuksia. Mutta toisaalta se vaatii meiltä myös just sitä, sitä systemaattisuutta, sitä sinnikkyyttä ja sitä ymmärrystä siitä, että tämä ei ole kampanjointia, vaan että se on enemmän sitä suhteen rakentamista sen ä, oman tavoiteyleisön kanssa olemalla heille relevantti ja antamalla heille tavallaan. Äh, niin kuin heidän ammattiinsa liittyviä vinkkejä, tukea ja neuvoja, olemaan läsnä siellä, mikä puuttelee heitä. Modernin kasvuyrityksen työnhakijat eivät itse asiassa ole kiinnostuneita avoimista työpaikoista ja ä, uramahdollisuuksista ja etuuksista niin kuin sisältömielessä. Heitä kiinnostaa ihan erilaiset asiat. Ja parastahan tässä modernin kasvuyrityksen työnantajabrändin rakentamisessa on se, että sillä työnantajabrändityöllä ainakin tämä meidän vaikuttava työnantajabrändikonseptin mukaan, niin voidaan samalla rakentaa sitä yritysbrändiä ja vaikuttaa myös sinne potentiaalisten asiakkaiden kohdeyleisön tietoisuuteen, ymmärrykseen ja mieltymykseen siitä, että mitä se teidän organisaatio on ja edustaa. Tämä oli vaikuttava työnantajabrändipodcast podcast jakso 86. Jakson soonout löydät tuttuun tapaan eminen nettisivuilta. emine.fi kautta podcast 86. Ensi viikkoon! Kuullaan paremmin!